No niin, moro vaan. Se olisi uutta videoa ja niin kuin varmasti näkyy, niin fudisaiheinen video tällä kertaa. Tosissaan käytiin tossa kaverin kanssa kuvaa 3 eri haastetta Tekonurmella. Ja ei niistä sen enempää. Säännöt tulee aina siihen ruutuun ennen haastetta. Näette siitä aina mikä on idea sun muuta, että niitä mä erikseen kameralle siellä selittänyt. Mut ei siitä sen enempää. Eikä pistä video pyöriin. Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time then. I just been living online, my city don't show me no love and that's fine. Fuck local radio stations, I got more plays than all of these rappers combined. I'm going again, I've been going in, I'm fed up with so many things. I gotta just let it all out, I'm talking about the shit they've been talking about. Telling me I should do this, telling me I should do that. Telling me things about rap. Talking the truth and that stab in my back, that will knock me off track. No, no, too many things have been building, been hard to deal with, I just been drinking. Remember my moves in the past, I'm wondering what was I thinking. Lately I'm living in fear, wondering what if the end is so near. All of this shit going on, the shootings are strong. One shot to the head and I'm gone. I'm losing control but I can't let it go, cause I'm trying to get more and I've been in the moment. I've been in the zone and I'm moving alone. I don't pick up the phone when my family call, I've been doing it wrong and I don't. Gaucho, Gaucho. Red the sky, ay. All this Xanax in my system, baby, they got me so drowsy. They got me so drowsy, they got me so drowsy. All these diamonds in my neck, I'm flossing, man, I think I'm drowning. Man, I think I'm drowning, man, I think I'm drowning. Heads stay forgiving, talking like the ISIS. Girl up in that rover, your girl, she my side piece. Heads stay forgiving, talking like the ISIS. Girl up in that rover, your girl, she my side piece. All these bitches calling my cell phone, asking me for some money. Then y'all bitches funny, you ain't got nothing on me. All the designers on my body, they got me cozy. Pinky ring like Kobe, on the bus like Tony. Ballin' like that 23, but I ain't from Chicago. Bustin' like that 5-0, bustin' all my rivals. Going for the title, I'm entitled to all my title. You know I'm your idol. No niin, sieltä saatiin haasteet pelattua ja tiukkaakin tiukemmin tulos päättyi minulle 2-1 voittoon. Tästä on hyvä jatkaa kohti uusia haasteita. Mutta ei siitä sen kummempii. Uusi video on tulossa todennäköisesti nyt sunnuntaina tai sitten viimeistään maanantaina. Että nyt oli vähän tällainen välipäivitysvideo, kun ei kummiskaan viikkoa tullut videoa. Niin sain edes jonkunlaisen tehtyä ja kumminkin nyt kun nämä MM-kisatkin pyörii, niin tää oli ihan hyvä tehdä tämmönen fudisaiheinen video, vaikka ei siis kumpikaan meistä mitään hyviä fudispelaajia olla todellakaan, niin kuin varmasti huomasitte. Mun nimi oli tosissaan Nino. Kiitti, että katsoitte videon. Jätä ihmeessä tykkäys ja kommentoi jotain, jos pidit. Mun nimi oli Nino. Me nähdään teidän kanssa ensi videon. Siihen asti. Kiitos.